Amanda Aaltonen. Rangaistusvanki Amanda Fredrika Aaltonen Turusta. Diagnoosi insania epileptica menstrualis. Elikkä suomeksi kuukautishullu. Sano joku nainen, joka ei ole. Mistä tulit? Pariisista. Että sinä sinne jouduit. Länsin kuuma-ilmapallolla. Mulle on luvattu, että kesän jälkeen mä lähden. Ei täältä lähde kukaan. Täällä ei kannata puhella ääneen siitä pois lähtemisestä. Oliko se sun lapsi tyttö vai poika? En kattonut. Ei saa laulaa ruokottomia, täytyy laulaa näitä. Pirusee viskasi pimpsan niskaan kourallisen täitä. Tiedättekö mitä muuten? Me ollaan ihan koikeita ihmisiä. Olala. Olala. Joskus mulla oli sellainen olo, että nyt mä en enää jaksa. Toisina päivinä oli sellainen olo, että mahda mulle